Järve, Tampereen joulupukkipalveluksessa. Täällä valonviikot on alkaneet ja täällä menee kilttejä, tonttuja, tuhmia tonttuja näkyvillä. Keppi pysyy maassa, mutta jos tulee tuhmia tonttuja, niin tästä menee ja on lumenpeitossa, kuten Tampereen kaupunki joulukuun 1. päivä menossa ja Koskikeskuksesta alkaen pukin asiakaspiiri on hyvin laaja tällä Tampereen alueella. Tampere, Pirkkala, Nokia, Ylöjärvi, mutta keskusta-alueella palvelee paremmin kello 16-19 ja nämä syrjäalueet pyrin ottaa aamutuimaa. Eli pukki on käytettävissä aamu 6 eteenpäin 00. Tarvittaessa vaikka keskellä yötä. Kattokaa Tampereen joulupukkipalvelun videosivulta blogista tarkemmin. Se on oikein hyvää joulua ja keppiä tuhmille ja risuja vähän kiltimmille ja oikein kiltit saa sitten namua ja nannaa tai joulupuuroa ja näillä mennään. Se on moro!